Moi, mä oon Eveliina Summanen. Mä oon aloittanut jalkapallon 6-vuotiaana Lappeenrannan Pepossa. Mä oon pelannut Helsingissä ja nyt mä oon pelaan mun ensimmäistä vuotta Ruotsissa. Mä oon tehnyt paljon uhrauksia ja isoja valintoja mun elämäni aikana. Ja kaikki ne on jännittänyt ihan sairaasti. Mut läheisimpien tuki ja oma usko siihen, että asiat järjestyy, on auttanut. Siksi mä kannustankin teitä lähteä pelaamaan jalkapalloa, vaikka se jännittäisi.